Hyvää huomenta teille kaikille meidänkin puolesta. Marion jälkeen on mukava tulla. Meillä on yhteistä historiaa muun muassa saman työnantajan taholta ja yhteisiä kokemuksia. Kerroit omasta nostalgiastasi täällä. Mulla on samanlaiset tunnelmat. Viimeksi olen hakenut tästä salista maisterin paperit kauan sitten. Mutta tänään me ollaan puhumassa kokemusasiantuntijakoulutuksessa ja koulutuksesta, ja mä vähän toivon, että me ollaan ehkä vastaamassa niihin toiveisiin ja tarpeisiin, mitä Helsingin kaupunginkin puheenvuorossa ja näissä kysymyksissä äsken tuli. Mä oon Marianna Kultalahti ja yhtenä meidän hanketyöntekijöistä seurakuntaopiston osahankkeessa. Joo, mä oon Hurrin Hanna-Leena ja seurakuntaopiston osahankkeessa hanketyöntekijänä ja kokemusasiantuntijana. Ja meillä oli tarkoituksena, että tässä olisi ollut myös kokemusasiantuntijakoulutuksen, tämän meidän hankkeen mukaisen koulutuksen käynyt kokemusasiantuntija, mutta hän valitettavasti on sairastunut. Joo, vähän näistä seurakuntaopiston osahankkeen tavoitteista, eli kehittää tätä korvaushoidossa oleville vertaisille ja kokemusasiantuntijoille koulutusmalleja ammatilliseen koulutukseen. Ja esimerkiksi nyt juuri on ihmisiä, kokemusasiantuntijoita sekä muita OK-hankkeen kautta tullut suorittamaan ammattitutkinnon osaa. Ja sitten on tämä edistää korvaushoidossa olevien osallisuutta ja vertaisuutta. Sitten on tämä osallistaa, ja tähän sanaan mä tartun vähän tähän osallistamiseen. Mun mielestä se ilmaisee valtaa ja on järjestelmälähtöinen sana. Ja tämän hankkeen tiimoilta ainakin käyttäisin sanaa tukea osallisuutta ja vahvistaa osallisuutta ja tehdään yhdessä, osallistutaan yhdessä. Samaa sanon myös tätä, että ei käytetä kokemusasiantuntijoita eikä hyödynnetä, vaan tehdään yhteistyötä ja tehdään yhdessä. Ja tosiaan seurakuntaopiston osahankkeessa meillä on ihan konkreettisena tavoitteena kirjattu suunnitelmaan kolmen erilaisen koulutusmallin kehittäminen ja toteuttaminen. Kaikki koulutukset suunnitellaan yhdessä koulutukseen osallistuvien opioidikorvaushoidossa olevien kanssa. Eli tämä hanke itsessään määrittää sen, että meidän koulutuksiin pääsee mukaan vain henkilöt, jotka on opioidikorvaushoidossa. Ja yksi on tämä kokemusasiantuntijakoulutus, josta me aloitettiin ja kohta kerrotaan, miten sellainen on jo toteutettu. Sen tavoitteena on myös koulutusostojen kautta lähteä jalkauttamaan tätä toimintaa muihin oppilaitoksiin. Ja tällä hetkellä on jo 4 eri osahankkeen toimesta aktiiviset keskustelut ja osassa on kilpailutukset tehtykin, että alkaa muut oppilaitokset toteuttaa tätä koulutusta. Hanna viittasi, että meillä on käynnistynyt juuri ammattitutkinnon osan suorittamiseen tähtäävä koulutus. Siinä oikeastaan yhdistetään sitten tätä kakkostavoitetta, eli hankkeen puitteissa on mahdollisuus tukea erilaisten opiskeluvalmiuksien vahvistumisessa paremmin kuin ehkä sitten muuten oppilaitosmaailmassa kaikkien leikkausten kurimusten keskellä. Sen lisäksi, että ammattitutkinnon osa on lähtenyt useampi suorittamaan, niin meidän hankkeen kautta ollaan sitten yksi opiskelija saatu jo integroitua oppisopimusopiskelijana lähihoitaja-opintoja suorittamaan niin sanotusti ihan normaaliin, eli hankkeen ulkopuoliseen ryhmään. Ja lisäksi sit vielä tässä loppuajan yksi meidän oppilaitoksen kautta suoraan, mutta sitten hankkeesta näitä valmistuneita on 2 vai jopa 3 tällä hetkellä lähihoitaja-opintoskeluissa. Täältä tuli yleisössä tarkennus. Hyvä, kun olette hereillä. Ja lisäksi sitten tässä rinnalla kulkee koko ajan se, että nyt kun esimerkiksi lähdetään näitä kokemusasiantuntijakoulutuksia jalkauttamaan, ja niissä toimii meidän jo valmistuneet kokemusasiantuntijat sitten kouluttajatyöparina, niin meidän osahankkeen tehtävänä on vahvistaa ja tukea heitä siinä toiminnassa työn ohjauksellisen työotteen ja lisäkoulutuksen kautta.
No mitä me nyt sitten ollaan tehty tässä hankkeessa, niin syksyllä 2016 alettiin tätä kokemusasiantuntijakoulutusta suunnittelemaan ja päätettiin toteuttaa samanaikaisesti Jyväskylässä, Tampereella ja Helsingissä kokemusasiantuntijakoulutus. Myös ehkä pienet epäonnistumiset ja hankaluudet on myös oppimista ja se ei oikein toiminut, että meitä on kuitenkin tässä osahankkeessa yksi työntekijä kolmeen osaan jaettuna, niin voitte kuvitella, että siinä sai juosta paikasta toiseen ja välillä jakautua kahdeksi tai kolmeksikin. Mutta mielenkiintoinen kokemus ja jokainen ryhmä oli erilainen, mutta aivan ainutlaatuinen ja todella hieno. Nämä valintahaastattelut tehtiin työparin kanssa ja 26 valittiin, 24 aloitti koulutuksen, 20 sai todistuksen. Mun mielestä se ei ole yhtään pöllömpi prosentti, jotka koulutuksen sai päätökseen. Ja osan keskeyttämisperusteena tai jonkun kohdalla se oli se, että aloitti just ne lähihoitaja-opiskelut kesken tämän kokemusasiantuntijakoulutuksen. Mutta tässä vaiheessa kiitos kaikille osahankkeille, jotka teki sitä yhteistyötä koulutusten toteuttamisen suhteen. Eli se tiivis ja hyvä panos ja tuki, mikä näistä hoitoyksiköistä tuli, niin ihan varmasti vaikutti tähän valmistumisprosenttiin. Me aloitettiin se yhteinen suunnittelu. Tosiaan heidän kanssaan jo alusta asti, jotka oli kiinnostuneita koulutuksesta. Ja sitten myös mietittiin yhdessä sitä, että kenelle tällainen koulutus on tarkoitettu. Ja me koottiin sitten sitä keskustelua ja erilaisia ryhmätöitä yhteen, mitä käytiin sekä hankekehittäjien että sitten me hanketyöntekijät keskenämme. Ja tämä koulutus suunnattiin sellaisille opioidikorvaushoidossa oleville, joiden hoitotasapaino on jo vakaa. Ja he ovat vahvasti toimintavaiheessa tai ylläpitovaiheessa. Rajattiin niin, että ei ole ohikäyttöä tai oheiskäyttöä. Voidaan todeta oppilaitoksen kriteerien mukaisesti, että ei ole akuuttia päihde- tai mielenterveysongelmaa. Toimintakyky mahdollisti sen, että pystyy sitoutumaan tällaiseen säännölliseen koulutukseen. Ja tietysti tärkeintä oli se, että oli kiinnostunut toimimaan kokemusasiantuntijana ja sitten mahdollisesti jakaa sitä omaa kokemustaan toisten avuksi. Me painotettiin kyllä haastatteluissa, jotka siis Hanna ja minä tehtiin työparina, että kenelläkään ei ole minkäänlaista velvoitetta toimia kokemusasiantuntijana, vaikka kävisikin tämän koulutuksen läpi ja valmistuisi. Se on aika kovaa hommaa, että oikeasti olet lähdössä jakamaan itsestäsi hyvinkin kipeitä asioita toisille. Ja sitten yksi olennainen asia oli se, että löytyykö halu toimia yhteistyössä ammattilaisten kanssa. Eli se kokemus, mikä meidän osahankkeessa on oikeastaan Hannan kautta tullut, sulla on pitkä osaaminen kokemusasiantuntijatyöstä myös koko ARY:n kautta. Ja kyllä säkin oot sitä määritellyt, että aika usein se on sitä ammattilaisen kanssa tehtävää yhteistyötä. Joo, se on juurikin näin, ja tietynlaista vastakkainasettelua on aina asiakashoitaja-ohjaajasuhteessa tai ammattilainen asiakassuhteessa, että kyllä siinä pitää hakea sitä yhteistyön muotoa ja tutustua, ja miten toimitaan, ja mikä on se oma toimintatapa, ja mitkä ne roolit ja vastuut on, että se on yhdessä tekemistä juurikin näin. Ja näistä, jotka meillä tämän koulutuksen kävi, niin heillä oli korvaushoitotaustaa muutamasta kuukaudesta jopa yli 10 vuoteen. Joo, tässä on vähän näitä haastattelukysymyksiä, jotka edellisen slaidin viitaten vähän sitten oli tukena siinä arvioinnissa. Ja oikeastaan, kun näitä kyseltiin ja totta kai keskusteltiin, niin huomattiin, että vaikka on ne koulutukseen pääsyn kriteerit aika selkeät, niin tietynlaista niin kuin arviointi ja sen niin kuin tärkeys oikeastaan korostui siinä, että luotetaan ja me työparina luotettiin toistemme arvioihin ja pohdittiin ja keskusteltiin näistä asioista tosi paljonkin. Että totta kai niin kuin tämä oma motivaation mittaaminen tai arvioiminen, se on itse kullekin välillä vähän haastavaa.
ja lähinnä se, että miten se elämäntilanne siihen hetkeen nyt sitten sopii. Ja tuossa olikin, että pitäisi olla siinä toimintavaiheessa tai ylläpitovaiheessa, että peilattiin sitten vähän niihin kriteereihin myös samalla tässä haastatteluvaiheessa. Ja sitten tämä on kuitenkin kokemusasiantuntijana, toimiminen on rankkaa työtä, niin se, että miten ne tarinat sitten itseensä kolahtaa, meneekö ne ihon alle, ja sitä siellä koulutuksessa myös harjoitellaan, mutta on tarkoitus, että ihminen olisi vähän saanut etäisyyttä siihen omaan kokemukseen ja niihin asioihin. Ja sitten totta kai tähän oheiskäyttöön liittyen tämä kysymys näistä päihteistä. Ja tuo kysymys mittasi muutakin myös, että kun sitä oheiskäyttöä, eli toisaalta myös kokemusasiantuntija joutuu usein siihen tilanteeseen, että hän on tekemisissä ihmisten kanssa, jotka vielä käyttää päihteitä tai läheisten kanssa. Ja myös sekin, että onko itse siinä tilanteessa, että on valmis olemaan ja haluaa toimia tällaisten ihmisten kanssa. Valintoihin liittyvää pohdintaa vielä koottuna. Sellainen asia, mikä tuli kokemuksenakin sit esiin meillä, että olisi jo riittävä aika sitä hoitopolkua tai riittävä matka sitä kuljettuna. Aika hurjalta tuntuu tilanteet, jossa ihminen alkaa kenties ensimmäistä kertaa selvinpäin käsitellä niitä todella kipeitä elämäntilanteitaan ja sitten joutuu tekemään sen tällaisessa koulutuksessa. Ja sitten tässä, että me paljon puhuttiin sitä myös ryhmien kanssa, että se päihteettömyyden edellytys, niin ei se niinkään ole suhteessa meitä kouluttajia kohtaan, vaan se on rehellisyyttä itseä kohtaan ja rehellisyyttä sitä ryhmää kohtaan. Eli haastatteluissa jotkut esitti kysymyksiä, että voiko he luottavaisen mielin lähteä tällaiseen koulutukseen mukaan, että ei esimerkiksi itse halua oman toipumisensa turvaamiseksi niin vielä olla tekemisissä oheiskäyttävien ihmisten kanssa. Ja tämä me luvattiin sitten. Jos mä ajattelen oppilaitoksen maailmaa, jossa siis on itse koulutussuunnittelijana seurakuntaopistolla perustyönä, niin kyllä tässä hankkeessa niin monet asiat on mennyt itselläkin ihon alle ehkä toisella tavalla kuin muissa opiskelutilanteissa tai opiskelijoiden kanssa. Yksi asia on se, että ne valitsematta tulleiden ihmisten, osa ymmärsi, me yritettiin käydä niistä keskusteluja, mutta totta kai niihin liittyy sit isoja pettymyksen tunteita ja kyllä ne tuntui sitten meilläkin mielessä ja jokaisellahan sitä toivoa parasta, niin nämä oli sellaisia, mitä työntekijänä joutui kohtaamaan. Joo, eli koulutuksen tavoitteena on tämä turvallinen hyvä kokemus, luoda kuva, että mitä se on se kokemusasiantuntijana toimiminen ja ne valmiudet. Ja kun siellä niitä tarinoita kerrotaan ja jaetaan kokemuksia, niin sehän on se ehkä se kokemusasiantuntijuuden ydin ja siitä yleensä lähdetään liikenteeseen. Ja se tarvii juuri sen turvallisen ympäristön. Ja tähän tarinaan keskityttiin jonkun verran ja yritettiin siinä sitten sitä työstää koko koulutuksen ajan ja eri menetelmiin, mutta se on yllättävän hankalaa, että jokainen voi kokeilla, deadline on vaikka kuukauden päästä, että laita elämässä nippuun ja esität sen 20 ihmiselle päätösseminaarissa tai 10 koulutuksessa, niin ei se ihan helppo nakki ole. Mutta sitten on jos tämä tuki, että miten kertoa, mikä on oleellista, mitä haluat jakaa itsestäsi. Ja sitten on nämä oppimisvalmiudet ja sietäminen, suodattaminen ja hyväksyminen ylipäätänsä tässä kaikessa, koska nämä asenteet on aika vahvasti, ne elää korvaushoidossa, ne elää
huumeiden käyttäjien keskuudessa, kokemusasiantuntijoissa, ammattilaisissa, että miten sitä asennemaailmaa lähtisi ehkä vähän avartamaan tai musta ja valkoinen saisi vähän eri värejä sinne sekaan, että lähettäisiin ehkä sieltä omasta navasta vähän sitten poispäin. Ja sitten tämä vastuunotto omasta koulutusprosessista, eli tuetaan ihmisiä, he ovat vastuussa siitä, he ovat opiskelijoita ja ovat vastuussa siitä, että tulevat paikan päälle ja tekevät sitten, ovat aktiivisesti mukana, että ketään me ei kytätä eikä seulota eikä mitään muutakaan, vaan luotetaan näihin ihmisiin sitten siltä osin. Toki tukea annetaan tarvittaessa. Tiedätkö mitä, Hanna? Mä huomaan, kun mä kuuntelin sua tässä, että me ollaan unohdettu tästä nyt tosi tärkeä tavoite kirjata ylös, vaikka se mielessä on koko ajan ollut. Eli oikeastaan vastaus just tähän Helsinginkin kommenttia kysymykseen, niin kyllähän meidän iso tavoite koulutuksessa on ollut se, että me koulutetaan kokemusasiantuntijoita, jotka voivat toimia hyvin erilaisissa kokemusasiantuntijan tehtävissä. Lisätäänpä se slaidiin joskus. Tuolla on pikkujuttu, mitä niitä nyt laittaa. Tosiaan, mitä me tehtiin, niin viime keväällä kerran viikossa kolmella alueella 4 tunnin ajan oli kokemusasiantuntijakoulutus yhteensä 16 kertaa. Aluksi yritettiin sitä sillä tavalla, että joka toinen kerta työskenneltiin sen oman alueen ihmisten kanssa ja joka toinen kerta olisi ollut etäyhteyksiä hyödyntämällä kaikkien kolmen alueen yhteinen päivä. Mutta kuten voitte arvata, niin se on vielä aika tuskasta jokaiselle meistä, ainakin mullekin on tuskasta seurata ja kuunnella pelkkiä videovälitteisiä koulutuspäiviä, ja sitten kun siihen lisänä on vielä se, että laitteisto ei kunnolla toimi, niin siitä luovuttiin aika pian. Ja nämä alueet tosiaan oli Jyväskylä, Tampere, Helsinki, ja ne tuli meidän OK-osahankekumppaneilta, eli toisesta osahankkeesta, Sovatec Jyväskylästä, Tampereelta, Jeesi, ja Helsingistä HDL. Läpipääsy kurssissa oli se, että on riittävän määrän läsnä. Yhdessä sovittiin ja puhuttiin siitä, että mikä on tämä riittävä läsnäolon määrä, mutta se oli jokaisella osa-alueella sama. Ja sitten se, että esitti oman tarinansa kurssin lopussa omassa alueessaan. Laadittiin pelisääntöjä yhdessä. Kouluttajina toimittiin me kolme hanketyöntekijää seurakuntaopistolta vähän vaihdelle, mutta jokaisella oli oma vastuuryhmänsä. Ja sitten sen lisäksi oli muun muassa kokemusasiantuntijoita pyydettynä puhumaan esimerkiksi kiusatuksi tulemisesta. Se oli todella kiinnostusta herättävä teema ja jotenkin avasi munkin silmät sille oivallukselle, että tästä opiskelijajoukosta aika monella oli kiusatuksi tulemisen kokemuksia sieltä koulumaailmasta, joka on ehdottomasti huomionarvioinen asia silloin, kun puhutaan opiskelun jatkamisesta. Se havainto, että koulutus ei ole hoitoa, vaan tukee sitä osallistujien kuntoutusprosessia, mutta että se on sitä oppilaitosmaailmassa tapahtuvaa. Tämän kanssa mä huomasin, että me työntekijät välillä jouduttiin niin kuin kyselemään itseltämme, että miten toimitaan näissä tilanteissa. Että me kouluttajina oltiin aina vieraassa ympäristössä, eli nämä koulutukset fyysisesti tapahtuivat niissä hoitoyksiköissä. Joo, sitten on vähän tiiviisti tästä sisällöstä, ja tämä on lähinnä tällaisina isompina otsikoina, joten alle sitten sisältöä ollaan luotu. Eli mitä kokemusasiantuntijuus on, vähän sitä, että miten laajalla skaalalla ylipäätänsä tällä kentällä toimitaan. Sitten on tämä vaitiolovelvollisuus, joka oli aika tärkeä asia, jota käsiteltiin ja joka edelleen tulee vastaan jatkuvasti joka paikassa kokemusasiantuntijana toimiessa. Sitten on tämä oppimiskäsitykset ja
tyyli, mitä on olla opiskelijana, mitä on oppia, miten minä opin. Ja tiedollinen puoli, eli siellä oli mielenterveyshäiriöistä, päihdehäiriöistä, palvelujärjestelmän tunnistaminen ja tunteminen on aika tärkeä osa kokemusasiantuntijuutta, joten sen upottaisin ihan kaikkiin maailman koulutuksiin melkein. Sitten oli tämä ryhmät ja niiden ohjaaminen, ja tämä on mun mielestä tosi tärkeää myös, koska on se ryhmä sitten työyhteisöt, missä toimit tai mikä tahansa, niin pitää tunnistaa tiettyjä vaiheita ja ehkä roolia ja tämmöisiä, että miten tämä homma toimii ja systeemi toimii ja minkä takia näin tapahtuu, kun tapahtuu välillä. Sitten on tämä asiakas- ja tukihenkilötyö, vuorovaikutus- ja esiintymistaidot. Meillä oli Tampereella, nyt en tähän hätään muista hänen nimeä, mutta siis näyttelijä, esiintymistaitojen valmentaja, kouluttaja, guru alallaan, niin sitten kaikkea kolmea ryhmää samana päivänä oltiin yhdessä niin kouluttamassa ja harjoiteltiin mikkiin puhumista ja erilaisia harjoitteita ja se oli mun mielestä ihan mahtava päivä ja tykkäsin ainakin itse kovasti, että ehkä olisi oman koulutuksen joskus tarvinnut samanlaista ja uskon, että varsin hyödyllinen. Sitten on tämä tarinaosuus, eli jokainen opiskelija kertoi oman tarinansa ja kyllä se on sanottava joka kerran jälkeen, että se on se antoisin osio kyllä sitten näissä koulutuksissa ja toki valmistujainen. No, tähän on kirjattu jotain havaintoja, joita me tehtiin. Yksi kysymys on se, että mitä korvaushoitoerityisyys tarkoittaa nimenomaan tässä tämän hankkeen koulutuksessa ja koska me ollaan täällä oppilaitoksen edustajina puhumassa, niin heitän sen kysymyksen samalla, että mitä se tarkoittaa oppilaitoksessa. Että jos on opiskelija korvaushoidossa, niin minkälaisia asioita oppilaitoksen pitäisi huomioida ja mitä taas ei tarvitse huomioida enää. Se tuli yllätyksenä. Sä oot vetänyt paljon tällaisia kokemusasiantuntijakoulutuksia eri kohderyhmille tai eri lähtökohdista oleville ihmisille aikaisemmin. Ja se tuli ehkä meille vähän uutena, että tässä ryhmässä nimenomaan toivottiin tukea sen oman tarinan työstämiseen yhteisesti. Yhtä pohdintaa oli se, että kuka vastaa siitä päihteettömyydestä. Tästä nousi aika paljon keskustelua, koska ei meillä oppilaitoksessa ole sellaista käytäntöä, että me otettaisiin esimerkiksi jatkuvasti seuloja. Että kyllähän me lähdetään siitä luottamuksesta ja sitten jos siihen tulee säröjä, niin sitten puheeksiotosta ja muun tyyppisistä toimintatavoista. Jos opiskelijoiden hoitotasapaino ei ole vielä vakaa, niin se vaikutti vahvasti muihin ryhmäläisiin. Myöhästymiset oli iso ilmiö. Erityisesti kahdessa ryhmässä. Yksi ryhmä kunnostautui tässä asiassa tosi paljon tai tosi hyvin. Mulle yhdessä ryhmästä nostettiin keskustelua ja sitten sain kuulla, että opiskelijat pohtivat, että tämä myöhästyminen on myös osa sitä huumeiden käyttökulttuuria, jolloin esimerkiksi dealeri on käyttänyt sitä vallankäytön välineenä ja alistamisen muotona ja johtaa myös sieltäkin sitten. Joo, se on ihan totta ja tällä ajalla pelataan niin kuin kentällä sekä tuolla sosiaali- ja terveyshuollon puolella asiakkaana pyöriessä, että kyllä se ihan on näin juuri. Ja sitten yksi havainto oli se, että kouluttajana imu hoidolliseen lähestymistapaan oli tosi suuri. Havaintoja kaksi, elikkä huomattiin, että nämä toiminnalliset menetelmät toimi ryhmien kanssa ja ihmisten kanssa paremmin, elikkä tarvittiin sitä omaa tekemistä, liikkumista, ideointia, jotain, niin kuin, että saadaan aivonystyrät ja ehkä kroppakin vetreäksi. Mä täydennän tuohon myös, että se myös ilahdutti, että miten valmiita oltiin lähteä toiminnallisten menetelmien käyttämiseen. Että se oli musta kanssa ihan poikkeuksellinen plussa tälle kohde, tai näille meidän ryhmille. Joo, sitten on tämä vuorovaikutustaidot, kokemusasiantuntijuus. Kuitenkin hyvin paljon perustuu juuri vuorovaikutukseen ja viestintään ja tiedottamiseen, niin
niin sitä harjoiteltiin itse kukin ja minkälaisiin asioihin kommentoidaan ja mitä tehdään missäkin tilanteessa, että jokainen on kuitenkin tuossa, niin kuin aikaisemmin sanottiin, niin vastuussa itsestään, mutta jonkunnäköisiä ehkä välillä vähän rajauksiakin sitten otettiin käyttöön. Tosin itsellä on tapa harhailla myös vuorovaikutuksen kanssa, että aina näistä oppii itsekin sitten samalla. Ja sitten oli totta kai tämä kuuluisa nuokkuminen, joka korvaushoidon tiimoilta herätti kysymyksiä ja ajatuksia. Ja monia ihmisiä se haittasikin aika paljonkin ja häiritsi. Et sitten mä ajattelen, että tällaiset toiminnalliset menetelmät on oivallinen niin kuin ehkä ratkaisukin näihin sitten tällaisiin hetkiin, että ei meinaa pysyä ehkä hereillä. Ja sitten oli tämä konfliktitilanteiden selvittely, että ryhmässähän nyt tapahtuu kaikenlaista, kun on erilaisia ihmisiä, niin aika hyvin niistä selvittiin aina yhdessä puhumalla ja tekemällä ja asioita nostamalla pöydälle ja puheeksi, mikä mun mielestä on hienoa, että asioista puhutaan reilusti ja suoraan, ja sitä toivoisin myös edelleen ja lisää. Huomattiin myös, että kyllä se ohjaajan läsnäolo on hyvä siellä ryhmässä olla joka koulutuskerralla, että vaikka olisi joku etäluento tai muuta, että se silloin tuntuu, ainakin omakin kokemus on se, että se silloin tuntuu koulutuspäivältä, eikä niinkään joltain vertaisryhmältä, jossa vaan pyöritään ilman päätä tai häntää, että jonkunnäköistä ohjausta aina. Ja tässä on nyt se meidän malli yksinkertaisimmillaan. Eli tässä OK-hankkeessa kokemusasiantuntijakoulutuksen malli on se, että jokainen koulutus on toteutettu kouluttajatyöparin ohjaimana, ja toinen kouluttajista on oppilaitoksen edustaja, toinen on sit kokemusasiantuntija taustainen. Ja nämä molemmat työparin jäsenet osallistuu yhdessä niin suunnitteluun, toteutukseen kuin arviointiinkin. Eli se on ollut meille hirveän tärkeä koko ajan tässä viestittää, että kokemusasiantuntijoiden työtä ja sitä panosta pitää oikeasti arvostaa ja sitä pitää myös arvottaa. Että sitten kun me puhutaan ihan työstä, jota nyt koulutuksen vetäminen on, niin siitä maksetaan korvaus ja palkkio ja myöskin siinä annetaan ne vastuut ja mahdollisuudet vaikuttaa, mitä normaalistikin tällaisen työntekijällä on. Joo, kyllä, ja pakko tuohon lisätä tasa-arvon lemppari aihe, tasavertaisuus, niin juurikin näin, niin kuin sanoit, että kokemusasiantuntijatehtävästä tai työstä pitää maksaa asianmukainen palkkio. Ja mulla on ollut ilo nyt tässä oppilaitosmaailmassa toteuttaa Mariannan ja sitten Leenan kanssa tätä koulutusta. Ja itse olen kokenut olevani tasavertainen. Ja silloinhan sen tuntee, kun ei ole tasavertainen, niin ehkä itsessään, mutta jotenkin myös ajattelen, että me voidaan parivaljakkona tai triplana viedä sellaista tietynlaista mallia eteenpäin yhteistyön ja tasavertaisuuden nimissä. Täällä ei Hanna ehkä kaikki tiedä, mihin sä viittaat, koska ohjelmassa lukee pelkästään hanketyöntekijät, eli haluatko sanoa, että mihin sä viittaat tuolla tasavertaisuuden kommentilla? Niin, taisin mainita myös, että olen kokemusasiantuntija, joo. Ja sitten toinen asia, joka me koettiin tosi tärkeänä tässä mallissa tai koulutuksessa, on se, että ihan oikeasti jokainen tuottaa sen oman tarinansa ja esittää sen myös sille omalle opiskelijaryhmälleen. Sen ei tarvinnut olla kirjallinen, tosin oikeastaan yhtä lukunottamatta kaikki esitti kirjallisena ja kaikilla oli kova paineistus, että nimenomaan haluaa tehdä kirjallisena ja olisi halunnut ehkä tehdä PowerPointteja tai yhdistää kuvia tai jotain muuta tällaista esitystä, mutta siihen ei sitten ehkä taidot riittänyt tai aika siinä tilanteessa. Joo. Itse asiassa päästiin juuri tähän, että kiitos ja onko kysymyksiä teillä esittää?
Eli nyt tosiaan muutamalle kysymykselle on aikaa, jos sieltä nousee. Aivan mahtavaa toimintaa, että peukut vaan pystyssä. No, kiitti, niin onkin. Mutta me ei tehty yhdessä, että peukut kuuluu. Täällä on paikalla monta sen koulutuksen käännettä valmistunutta, niin ihan ehdottomasti heille. Tuleeko mieleen kenellekään mitään kysymystä? Joo, täällä olisi. Siellä, no niin, hyvä, joo. Semmoinen kysymys, että sä oot päässyt kokemusasiantuntijaksi, sä oot päässyt niinku töihin, sä oot palkkaa siitä. Joo. Okei. Miten samanlaiseen tilanteeseen, miten sä oot päässyt siis tuohon sun tilanteeseen? No siis, kaikkihan on lähtenyt vuodesta 2010, että mä oon siitä asti tehnyt, en koulutettuna kokemusasiantuntijana, mutta vertaisena vapaaehtoistyötä ja ryhmänohjauksia, asiakastyötä, tukihenkilötyötä. Siitä on tullut kehittämistehtäviä, mun verkostot on laajentunut. Sattumalta olin eräässä hankkeessa koulutustehtävissä seurakuntaopistolla ja sille tielle oikeastaan vähän niin kuin jumahtanut nyt sitten. Ja jotenkin kerännyt sitä työkokemusta ja sitä omaa tietopankkia ja kartoittanut ehkä sitä osaamista ja opiskellut vähän samalla, niin silleen se on onnistunut ja oma aktiivisuus on aika suuressa merkityksessä. Mä voisin vähän täydentää vielä Hanna vastausta, eli tässä hankesuunnitelmavaiheessa jo seurakuntaopiston osalta osahankkeeseen kirjattiin, että yksi hanketyöntekijöistä on kokemustaustainen ja tuo sitä nimenomaan omaa kokemusasiantuntijuuttaan. Itsellä ei ole siitä ilo ottaa kunniaa, vaan ne, jotka sen suunnitelman teki, niin ajatteli viisasti. Ja sitten Hannasta voisin sanoa, että hyvä kello kaikuu kauas vai miten se menee. Eli Hanna oli hoitanut työnsä ja ne tehtävät aina hirveän hyvin, mitä aikaisemmin oli meillä hoitanut. Ja me nähtiin, että hänellä on hirveän paljon sellaista osaamista, mitä meillä ei ole. Ja täydentää tässä sitä työskentelyä. Mä myös koen, että me ollaan tasavertainen työpari. Ja ollaan tasavertainen myös siinä mielessä, että Hannalla on työavaimet meille, joilla hän pääsee täsmälleen samoihin paikkoihin kuin minä. Hänellä on tunnukset, joilla hän pääsee oppilasjärjestelmiin samalla tavalla kuin minä, koska niiden käyttöä edellytetään nyt tässä tutkinnon osa koulutuksessa. Kiitos. Jos ei muita kysymyksiä, niin annetaan vielä aplodit aamupäivän puhujille.